Joo. Tuo Samik. Härpäilevästi. Arvati harvaa. Pitkä kävely. Onks tätä tippua alas? Voi, onko se kuolemaksi? Todennäköisesti. Ei tällä autoa vissiin pysty uusittamaan. Ei. Vasen vai oikee? Vasen tietysti. Vasen, koska se näyttää sen. Vasen, koska olemme puolueellisesti sitoutumattomia. Skrakkeja. 13 levelin. Aika saisi. Oho, Spider Ant Soldier. Jaas. Oho, box. Joo, nää tekee ihan kauheasti vahinko. Right in the ass. Oho. Box. Static sniper, come on, me sattun nyt. No, oliko jännää, Joni? Mikä? Eipä oikeastaan. No kyllä se vähän tuhisutti. Mikä? Aijaa. Tuo aselaatikko on mun. Mä olisin ehkä maailman huonoin pokerin pelaaja, aina kun saa hyvän käden, niin... Oho! Au. Au. Shut up. Spider-Ant King! Ne kuolee ihan samalla lailla, kun streifaa vaan niitä, niin ei ne kerkeä kääntymään. Eikö se paskeen nyt okei? Eli kolme niitä. Okei, ne ihan se. No. Muutenkin aika monta näitä. Mulla ei ollut pitkään aikaa minkäännäköistä hulikkoa. Pitäisköhän ihan hankkeen. Se oli viimeinen virhe yhden laukauksen takia kääntyä minuun kohti, kun Sami ampuu taas jollakin 57 lippaallisen haulikolla sen. Näitä on kuin 24. Sami edelleen panostaa määrää. Siinä olisi taas ammuttavaa sulle. No? Mikäs se oli? Norsu. Ronsu. Ronsu. Siinä on ronsu. Niin joo, ja onhan mulla 9 lippaan singoki. Mulla on 3 ja siinä lipas kestää sekunni. Mm. Wow, välivideo. Siisti. Wow, toi näyttää ihan siltä, ootteks te kattonut Starship Troopersin? Tuo näyttää ihan Dr. Zoidbergiltä, mä en oo kovin pelästynyt. Toi kyllä, toi sun kommentti vähän söi tota uhkaa. Rakhive. Rakhive. Oho, kartta päällä. No minä ammuin ensimmäisenä kaikki panokset tuohon telttaan. Syökö se muuten yhtään tuota... Myrkystä se ei tunnu tykkää. Ei arvosta kamalasta. Ihan kohtuullista tykkää vain. Pitäisikö tää niinku olla jotenkin uhkaava, koska eihän se voi esimerkiksi tänne tulla ollenkaan tänne telttaan. Täällä on sitten panoksia, jos tarvitte panoksia. Tätähän voi ampua ihan minne vaan. Päästä tuli krittejä ihan mukavasti, mutta eipä sillä muuten tunnu olevan mitään väliä.
Tehän paljon tekee snipukka tuo. 4000. Ei paha. 1200. 480. Au. That'll work. Loot. Mä otan vaan nää kaikki lootit, mitä tää otus tiputti, et nouhetään. No hyvä, koska minä tiedän, että sinä olet niin rehti, että voit jaat sen varmasti kanssamme. Joo. Kyllä, näin siinä käy. Missäs täällä on Bolt Köypiis? Takanamme tuolla jossain kaukana. Oh, joo. Iso karvamörri. Se on vielä hengissä. Tää on palonen hengissä vielä. Hyvä. Miten niin? Ja niin, ettei tapettu sitä. Siis se miinus, että... Vähän isompia lintuja. Tai yksi. No okei, muutama. Missä? Ta-da-da-da-da-da-da-da. Ta-da-da-da-da-da-da-da. Tuosta sinne alas. Loot! Kinda. Hyvä, sait avaimen palan siinä. Yeah. Tota, jätkät! Niin joo, ja Joni voitin taas juoksentelun randomista. Tota, auttakaa! Apua! No can do, sorry. Onks meillä täällä lisää tehtäviä? Tää on turn in kuulen nyt sit seuraavaksi, mutta mihinkö tää nyt pitikään turnata, en tiedä. Tämä, Rust Commons Westie. Okidoki. Oho, siinä on aika iso aukko ton otuksen kyljessä. Saatiks me se aikaa? Joo, se olin mä. Mä kokeilen, että selviäks mä hengissä, jos mä hyppään tältä. Jos kiinnostaa, niin ei. Sä varmaan spawnasit jonnekin fast travelin luokse. Paskat, kun siihen tolpan luokse, mikä oli se matkalla. Voi joku. OG, OG. OD. Saisi rahaa. $39. No, sit ei tunnu läheskään niin pahalta tuo 70 000 menettäminen. Hyvä, että et ole katkeraa ollenkaan. En ollenkaan. Mut ihan hyvin kyllä minun mielestä juoksentelin randomisti. Vähän kyllä oma kehu haisee nytten. No come on, olisin nyt aika taidokkaasti juoksin sinne kivasti. No mielestä siinä ei ole muuta hyvää kuin se Indiana Jones musiikki. Ai jaa. Se tulee kyllä joka kerta. Jos ei tuu ääneen, niin sitten tota... Pään sisällä ainakin alkaa soimaan. Tiididididi. Lalala. Lava grabworm. Ai saa. Tota... Kiltti poika. Rahaa tulee.
Oot sä Niko jo siellä? Oon ihan kohta. En mä tiedä missä, mut oon. Aa, normiboksi. Ihan mä ajattelin tosi. Ui, hyvä damage. 13300 damage. 13000. Tuli vaan 1900. 400. Joo, ihan hyvät kritiit tulle. 1900. 16700. Mitä, näinkö mä oikein 50000? Se olisi aika hyvä. Ai se 34000. Ai niin, sä lähdit seikkailemaan sinne jonnekin alaspäin. Eiks me mennä kai... Tässä aikaa. 14 tonnia. 500. Ja turniin, niin... Ai saa. No niin. Eikö takaisin. Metsä Sami sinne. No minäpä menen. Minne me ollaan menossa? Tää oli jonnekin sinne... Rustvestiin tai jonnekin. Rustvestiin tai sinne jonnekin. Mut minne me ollaan menossa siis loppupelissä? Täällä on fast rampi. Eiks se ollut... Sanoit sä niinku Rustcommonsvestissä vai... Sähän sen sanoit. Sanoinko? Rustvestissä tai jos... No mä sanoin nytten, mutta mä sanoin sen koska joku... No kattokaa nyt jompikumpi sieltä tehtävää pistää. Returnittu Tannis. Missä se Tannis on? Se lukee tuossa listassa Rustcommons West. Joo, se. No minä sanoin Rust West, mikä nyt? Sami haijoilee sille. Kahtokaa nyt, että Sami itse kahto sen lopulta. Thank you. Minä no, mulla oli hirveä hässäkkä täällä. Mä en kyllä tiedä, mihin te jätkät hävisitte. Mitä supporttia ollut tossa? Mihin me hävittiin? Olis heti sanonut, että tarvit supporttia siellä. Mäkään tiennyt, että mä tarviin, mutta siinä vähän mennäs käydä sille. Niin, ei se mikään selitys ole silleen, että me ei oltu siellä. No! Minä. Tää on pitkä matka. Oikeelle! Ai se on tuolla... umpikujassa. Joo. Ei! Voi! Tuu nyt, Joni! Oho. Hajosko meidän autot? Joo, hups. Tää sähköpössi tekee aika hyvin damagea lähietäisyydeltä. Nää tulee hyvät puusit. Mitenhän kovaa mä liikun tälle? Mä oon täällä. Uusi tehtävä. Noin, let's go boys. Voi vitsi. Ei tänne kannata enää tulla. Hop. Hop. Mim. Voisiko heittää lintuja näin tämmöisillä normigranaateilla? Täällä on hirveesti sälää maassa. Nyt pitää vissiin sinne Old Haveniin mennä taas vai? Oliks siellä mitään jännä? Hei, boostatkaahan meitsi. Tai itse asiassa voitte mennä traveliin. Niin. Tää osoittaa tänne Travelin taakkeen taas. Vai? Mut siis toi Clap Trap Free, se on siellä... Eiks ookki tuolla...
Old Havelissa.